tässä samalla. Haluaisitteko te muuten nail tapping? Haluaisitteko te kokonaisen videon tätä? Koska monet vissiin tykkää tästä äänestä aika paljon. Mulla on siis omat kynnet, mutta näissä on geelilakkaus päällä. Mun omat kynnet kasvaa tälleen aika pitkiksi. Niin näissä ei tosiaan oo mitään niin kun tämmösiä pidennyksiä, vaan tommoset ne on. Mut me itseasiassa otin nää sen takia, että me muutenkin tykkään tai rakastan ranskalaista manikyyriä. Mut sen lisäksi ASMR-videoilla on jotenkin kiva, kun on huolletut kynnet, koska tuntuu, että ne on koko ajan niin silleen esillä. Sit varsinkin jos tekee jotain tämmösiä juttuja käsillä. Me luen yhden mun vanhan tekstin. Se ei ehkä kuvasta niin hyvin sitä mun nykyistä tapaa kirjoittaa, mutta kuitenkin. Me luen sen teille yhdellä videolla. Mutta niin, kirjoittaminen on mun juttu. Me rakastan sanoja ja sanoilla leikkimistä ja tunteiden ja tapahtumien kuvailua. Ja sitten tässä viime jouluna me saatiin mun poikaystävän kanssa idea, että, tai mulla oli itse asiassa useampi idea, että mistä mä haluaisin tehdä kirjan. Yksi oli tämmönen syömishäiriötarina, koska mulla on ollut joskus vähän ongelmia kehonkuvan kanssa. Toinen idea oli tämmönen body positivity kirja. Ja kolmas oli erottinen novellikokoelma. Suunnattu ehkä eniten nuorille.
jos sinä oot yli 18-vuotias, niin käy ihmeessä katsomassa, ei kuuntelemassa. Box Podcast on semmoinen hyvän tuulinen, vähän alkoholiin painottuva. Tai siinä mielessä, että me juodaan drinkkejä samalla kun me äänitetään. Ja se on tosi semmoinen kepeä ja keveä suuremmaksi osaksi, mutta meille tulee kyllä vähän vakavempiakin aiheita sinne. Ensimmäinen jakso julkaistiin viikko sitten perjantaina. Ja se löytyy Spotifysta, SoundCloudista ja iPhonein omasta podcast-sovelluksesta. Eli se voit esimerkiksi Spotifyssa kirjoittaa box siihen hakuun. Se löytyy teiltä. Tai SoundCloudista box. Ja myös meillä on Instagram box podcast. Mutta tosiaan meidän jutut on ehkä vähän semmosia ronskeja, niin se on K18 sen takia se podcast, mutta jos sä oot yli 18, niin tervetuloa kuuntelemaan. Me ostin tämmösen 5 vuoden päiväkirjan, joka on ihan super. Se on meille tosi tärkeää se huumori. Ja niin kuin meidän parisuhteen kulmakivet on oikeastaan niin kuin just huumori, keskustelut. Se, että oikeasti kiinnostaa sen toisen mielipide, läheisyys. Me ollaan tosi semmosia alitaan ja selitellään ja me aina just sen sylliin sovalle ja se on tosi tärkeää. Ja sitten ehdottomasti myös se, että kuitenkin piettää toista viattavana ja on myös semmoista kipinää.
alussa on ruisrock, mitä ootan oikein kovasti. Ruisrock on ihan siis superia. Meillä on vielä siis niin älyttömän kiva tilanne, että me ollaan saatu aina niinku tavallaan akkreditoinnin kautta. Eli kun on tämmönen somevaikuttaja, jolla on paljon seuraajia, niin sitten voi saada sen lipun ilmaiseksi. Ja meille ollaan sen lisäksi tarjottu niinku hotellit ja kaikki sinne. Se on ollut ihan uskomattomasti. Suomen sisällä tosi paljon keikoilla ja sitten myöskin tapaamassa perhettä. Niin ennen minä menin kaikki matkat aina lentäen ja nyt minä olen mennyt vaan junalla. Eli minä olen jo tosi monta lentoa jättänyt välistä, mistä minä olen ylpeä. Mutta toki ulkomaan lennot on pahempia, koska ne on niin kuin pidemmän matkan. Niin minulla on vähän murkki siitä, jos minä lähden ulkomaille. Toisaalta mulla on tosi tärkeää nähdä mun ystäviä, koska kaikki ei asu Helsingissä ja meillä on tämmönen perinne, että kerran vuodessa, tai no perinne, mutta
tuota, niin. Tällä kanavalla menee kohta 200 000 tilaajaa rikki, mikä on aivan uskomatonta. Siis, minä en voi käsittää, miksi te olette tilannut tämän kanavan. Miksi teitä on noin monta, minä en voi ymmärtää. Täällä minä vaan pyörittelen jotakin huulirasvan korkkeja, ja sitten on ollut moni ihminen kattoa näitä. Jotenkin toivoisin, että